Suomi Juntti tässä taas, terve. Tervetuloa tänne minun Livestyleen V-Lokkiin. Tuli tuossa maanviljelyshommissa janoa taas. Sitten mä muistan, että mullahan tämä pahanmakuisemman viina etsintä käynnissä. Kävi Alakossa taas. Tämmönen tarttu mukaan tällä kertaa. Lukkiin väärin saakin, että mä Alakossa katsoin tätä huonoa viinaa, mutta tässä on kyllä hienoa viinaa. Mutta kyllä mä vähän veikkaan, kun tässä ei niinku ranskalaista rypäletisleistä valmistettu hieno ja aromikas viina. Tuo aromikas yleensä tarkoittaa, että pahanmakuinen. No, odotukset ei ole korkeat, niinku ainakaan hyvänmakuisia, mutta tästä saattaa tulla hyvät pistet pahanmakuisuissa. Katsotaan, mitä tapahtuu. Kolme tähteäkin tuohon merkitty. Mitä se tarkoittaa? Tässä oli pikkusen yritystä, mutta jälkimmäkuvi aivan olematon. Ei. Ei edes puutsittanut. Liian hyvä. Tätä toista kokeillaan. No ei tää hyväksi voi sanoa, eikä hienoksikaan, mutta ei tää nyt niin kovin huonoa, että ehkä suu on tuohesta, mutta siltikin huonousasteikolla 2/5. Ei tärpänyt vieläkään. Moro, seuraavan kertaan.